No niin, ja hellurei taas kaikille. Tänään on vuorossa, virheellisesti olen sanonut, että tätä siis nyt olisi niinku 12 video, tai 12 osa tästä Amnesia Pigs, A Machine for Pigs. Mutta mutta on nyt oikeasti vasta se 11 osa, koska 6 osa olin samanlainen Seiskan kanssa, niin mulla ei ollut mitään syytä siihen kutosen lataamiseen, se veisi vaan turhaa tilaa, joten tästä me nyt jatkamme sitten. Ja continue. Yes. Eli tervetuloa tähän osaan 11. Mikä tän oli? Tämä Amnesia A Machine for Pigs. Frictional Gamesin kehittämä ja jotain semmoista. Nyt Chinese Roomin tekemä. Eli brittiläis-ruotsalaista. Jotain semmoista sinne päin. Joo. Tähän voitais mennä ihan hiukan aikaa, kun tää suostuu tästä menemään. Sori nyt vaan. No. Mikäs tässä samantimmin on kammaa? Nyt taas taas yläkertaan tulee joku. Emme tosta tarvitse mitään kuin tuota. Olisikohan se siitä. Ja sound 2. No. Nyt taas tästä nyt näkee kunnolla. Hän on tosi syvällä maan sisällä. Okei. Huge pump. Maintenance access. Flood waters. Joo. Okei, hyvä. Sehän mä halusin tietääkin. Mä otan näitä. Jatkamme eteenpäin. Jyömärivettä. Okei. Vain ette. He's here. Sano, bitch. Oho. Noniin, missäs me nyt ollaan? Konehuoneessa. Oi kiitos, tässä vaiheessa. Ihan niinku meinas tätä jo... Mä oon jossain 2 kilometrin syvyydellä maan sisällä, jossa sanot, että miksi? Hyi. No kauemmas. Mitä jos tää silta sortuu kesken kaiken? En halua ajatella sitä. Ja nyt mennään sinne. Sen mä kuten voit käyttää valoa. Valo tässä samalla. Ahead, the trickle to still waters. I drag myself deeper into the temple. Mut kun tää on nyt niin hidas, kun sä puhut taas. Puhu joskus toista, puhu sit kun tää on ohi. Kiitos. Hei, tuolla on joku lapsi. Hyvä. Mitä siellä tapahtuu? Kuh! Nyt. Tää oli vähän outoa. Mä en jaksais tämmösen kenttään. Ei mihin, apua tosta. Huono. Joo, no siinä oli vaan nyt muutamia teknisiä häiriöitä äsken. Ja katsotaan, tätä ovea ei saa auki. No niin. Mitä tässä nyt on? Onko se sika niinku tuolla vedessä vai? Ahaa. Tämmösiä niinku jumpscareja sit kesken kaiken vai? Hieno. Hei. Mä tykkään näistä. Mikä toi on? Laki. Mm-hmm. Tänne suuntaan kai... Mikä tää on? Stop.
ensure all wheels are in place for correct operations of the pumps. Sitten kun vielä älyis, niin mitä se merkkaa? Uhu. 11 vääntä. Voi ihmisen. Voi ei, mitä nyt tapahtuu. Miksi mä tulin tähän? Ei tästä pääse eteenpäin. Outoa. Miksi mä oon tollanen? Joo. Pitääks mun mennä taakse? No ei sitten. Mä ymmärrän. Mennään täältä. Onpas tässä mut taas huono näkyvyys vaihteeksi. Aaaa. No kiva kun nyt tuli sitten tällä. Mitäs taas lukee? Main pump room. Eli pääpumppuhuone. Hei, memos on taas yhden. Another pump. It seems once again I was engaged. I cannot help but feel I am trapped in some great game. Forced to undertake endless Herculean labors for the promised rewards of my darling children. Okay. Totta joo, joo. Sitten me vaan jatkamme eteenpäin. 6,5 minuuttia mennyt tätä videoa, yllätys, yllätys. Joten... Seems legit. Oho. No niin. Mitäs? Ei jukko kautta. Tää on just asia, mitä mä en toivonut tapahtuvan. Oi jumalista. Mitäs? Voi herra jästä. Okei. No se ehkä pitänyt tallettaa se siihen, mutta aha. Eiku hää. Okei, siis mistä nyt lähtee? Aha, tää on tässä. Voi ei. Mitä tapahtuu? Mis mä oon? Ei kun jaa, tänne päin siis. Okei, hä? Ei, en mä haluu. Mis mä nyt oon? Tää on ihan eri paikka. En mä tiedä. Apua. Mä en tiedä, missä mä oon. Tänne päin voi. Täällä onkin tukevampaa maata. Hei, miksi mulla ei ole lamppu täällä? Lantern. Mikä tässä on? No, en mä ainakaan täällä ollut. Katso nyt, mitä pohjalta löytyy. Voi ei, pudotus. Pudotus! Hei, mitäs tää meinaa? Täällä on ove. Hermoverma. Aha. Voinko mä heittää tuon topeen? Ei, minä sun. No. Olipas taas tohon Wunderschön. No, putosin pahan vaan turhan päitä sinne sitten. Joo. Muistetaan nyt, että tää on nyt sitten osa 11, ei vielä 12. 12 vasta seuraava. En mennyt nyt ihan loppuun asti näin. Pippaita. Eli tänne ei varmaan kuulu tulla. Joo, ei. Mutta joka tapauksessa tää on nyt tässä sitten osa 11. Ja kiitän teitä katsojia, että olette osallistuneet tähän. Ja nytten näemme ensi videossa. Hei hei!